My precious. Seuraavaksi meillä on mitä ei mukana oo? Oikein hyvää päivää pitkästä aikaa sinne ruutujen toiselle puolelle ja olemme täällä unboxaamassa taas tuotetta. Ja tuote tällä kertaa on Logitechin G604 hiirulainen ja tuttuun tyyliin me tämän laatikon tässä avaamme ja sen jälkeen tutkimme tuotetta hieman tarkemmin. Mutta nyt itse avaamiseen. Sieltä vetäisemme sisällön ulos, joka heti alkoi hieman jumittaa. Otetaan tuolta tommonen vielä. Pistetään paketti tuohon nätisti näkyville. Ihan pieni hetki. Elikkä sieltä löytyi seuraavanlaisia tavaroita. Meillä on tämmönen pieni läpyskä, joka avautuu ja täällä thank you for choosing Logitech. Ei kun siis thank you for choosing to play with Logitech. Eli tämä kiittää suuresti tästä, että olemme tämmöisen tuotteen tähän hankkineet ja mainostaa samalla hieman muita Logitechin tuotteita tässä kuvassa. Seuraavaksi täältä löytyy G-tarra, eli Logitechin G, eli pelisarjan tarra, koska kaikki pelitarvikkeet ovat G-tuotteita. 604 Setup Guide, eli tämä kertoo nyt sitten meille, miten tämän kyseisen hiiren otamme käyttöön. Siellä lisätään hieman patteria tuonne hiireen. Tämä on siis patterikäyttöinen hiiri by the way, eli jos se akku loppuu, niin vaihdetaan patteri, eikä tarvitse alkaa siinä hätiköimään tai latailemaan siinä, vaan vaihdetaan patteri. Vanhaan hyvään aikaan vaihdettiin aina patterit laitteeseen, kun ne loppuivat. Toisella puolella on sitten hieman yhdistämisohjeita. Important Safety, Compliance and Warranty Information, eli turvallisuusohje sekä jonkin sortin takuukäytännöt. Ja sitten on jonkinnäköinen paketti. Ensi alkuun täältä löydämme epariston, jossa lukee Non pour la vente auditée, eli siis ranskaa. En tiedä mitä siinä sanotaan, mutta se on paristo. Ei pysy pystyssä. USB-kaapeli, tai tuommoinen itse asiassa on USB-jatkojohto. Ja viimeisimpänä, mutta ei tietenkään vähäisimpänä, meillä on itse hiiri. Ja aletaan tätä hiirtä nyt sitten tässä tietenkin tutkimaan hieman tarkemmin. Tutkitaanpa sitten hieman tarkemmin näitä ominaisuuksia ja lunttaan tästä tekniset tiedot tästä paketista, koska näitä nyt ei voi muistaa tietenkään ulkoa. Hiirestä löytyy 15 kappaletta ohjelmoitavia nappeja. Ne ovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 napuskaa, mitkä ovat siis ohjelmoitavia. Tuossa päällä on vielä pari muuta nappia, joihin palaan kohta puoliin. Palataan heti siihen toiseen, sillä se on dual mode tästä hiiren rullasta, eli nyt täällä on tämä naksu mode. Vedetään kunnolla, niin kuulette tuon pärinän, mikä tuosta hiirestä tulee. Ja kun painamme tuota nappia tuosta noin, niin tämä pyörii ihanan vapaasti siinä monta sekuntia. Fyysiset mitat. No, eniten ehkä ihmisiä kiinnostaa paino, mutta kerron silti täältä 130 kertaa 80 kertaa 45 milliä, eli nyt on nämä ulkoisetkin mitat tiedossa. Ja painohan on 135 grammaa. Ja sitten kun tässä on nämä kaksi eri modea, millä tällä pystyy sitten ottamaan yhteyden tuohon koneeseen, niin tässä on tuo nappi tuolla päässä. Sitä nappia painamalla voi sitten ottaa yhteyden joko Bluetoothiin tai sitten sen oman pikkumokkulan langattomaan juttuun. Report rate, joka nyt en tiedä mitä on suomeksi report rate. Onko teillä antaa minulle report rate? Satanen nauraa, niin ei siitä tule yhtään mitään. No, mutta report rate nyt sitten, kun en sitä tähän hätään tietenkään mitenkään löydä mitä se on suomeksi, niin se on 1000 Hz Lightspeedillä ja Bluetoothilla se on 88-133. Ja tästähän löytyy tosiaan tuo Logitechin Hero-sensori, niiden tämän hetken uusin sensori, mikä löytyy sitten DPI väliltä 100-16 000. Ja seuraavaksi siirrymme Battery Life eli patterin elämää. Lightspeed-modessa patteri antaa 240 tuntia kestoa ennen kuin rupeaa piiputtamaan.
Juuri saamamme tiedon mukaan patterit kuuluvat seinälle ja paristot kuuluvat sitten näihin sähkölaitteisiin. Pahoittelut tästä. Toivottavasti ette ehtineet kauhean monta kommenttia laittamaan tässä videon alkupuolella kuitenkaan tuosta asiasta. Eli paristot kestävät tosiaan Lightspeedillä 240 tuntia paketin mukaan siis. Ja Bluetoothilla mukavat 5,5 kuukautta. Eli ihan heti ei tarvi niitä olla vaihtamassa. Ja siinä nyt itse asiassa olikin tämä laatikon anti, joten siirrytään seuraavaksi tutkailemaan tätä itse hiiren ulkonäköä. Siinä tämä hiirulainen nyt lepäilee tällä kauniilla pedillä ja jos tässä nyt rupeamme sitä sitten ihan tällättiin vain katselemaan ja ihmettelemään miltä se näyttää, niin se näyttää paljolti hiireltä. Tämmöistä mustaa mattapintaa tässä koko hiiri, paitsi tuo keskikohta tuossa, pistää vähän tuonne päin noin, niin siinä on tommonen kiiltävämpi musta raita tuossa keskellä. Niin sieltä löytyy G-logo tuosta oikealta. Sehän ei ole mikään RGB-logo, vaan se on ihan tommonen tavallinen logo. Täällä on tämmöistä jonkinnäköistä kohokuviota sitten tässä vasemmalla puolella sekä täällä peukalon kohdilla. Tämä välikkö tästä on tämmöistä hieman kumimaisempaa materiaalia, nämä päädyt ovat sitten enemmän kovaa muovia. Rulla on umpinainen ja melko raskas, eli se on metallirulla juuri tämän takia, että se momentumi pysyy sitten tuossa, kun se pistään pyörimään. Siitä päältä löytyy tämä nappi, mitä tässä nyt mainostinkin jo tämän kanssa, ja tuossa on sitten tuo, mistä vaihdetaan, onko kiinni tuolla Lightspeedillä tai sitten Bluetoothilla. Ja siinä on näemmä jonkinnäköinen, oletan, että tuo pikku nystyrä tuossa on virtavalo, joka varmaan kohta saadaan päälle, kun laitan sinne paristot. Täältä sivusta peukalon hollilta löytyy sitten aimoliuta namiskoja, siinä on 6 kappaletta, eli tämä on tarkoitettu sitten peleihin, missä tarvitsee enemmän tuota nappulointia hiireen, joten siinä on aimoliuta, ja tämähän on jatkaja tuolle G602 hiirelle. Ja pohja, sieltä löytyy virtanamiska, sormenjälki sekä tuo G604 ja sitten nuo hiiren tassut, jotka mattelattiin jännästi korotetut, eli se hiiren pohja ei sitten laahaa maata, pöytää, hiirimattoa. Tuolta takaa aukeaa tuo peräsin näin näppärästi. Siellä on säilytyspaikka tälle 604 vastaanottimelle sekä sieltä sitten saa laitettua tuon pariston. Tuolla on plus-merkki, mikä näyttää meille, että plussa tulee taaksepäin. Ja paristossa se on niille, jotka ei tiedä, niin se on tämä puoli, missä on plus. Ja lykkäämme sen sinne sisälle näin ja paketti takaisin kiinni ja tuolta sitten siihen virtaa, ja siellä meillä vilkkuu nyt iloisesti, taas sylkeä, siellä meillä vilkkuu nyt iloisesti sitten jonkinnäköinen valo. Ja tuosta sitä voi sitten vaihtaa. Painetaan sitä nyt 5 sekuntia pohjassa. Ei tapahtunut mitään, se oli aivan mahtavaa. Ja mennään näillä, vedetään hiirulainen kiinni. Simon oli Logitech G604. 4 hiirulainen langaton 2 laitteeseen yhdistettävä, tai siis Bluetoothilla ja Lightspeedillä yhdistettävä tommonen useamman napin omaava hiiri. Ja eikä siinä sen kummempaa, me lopettelemme näihin tunnelmiin ja palaamme taas ensi kerralla, joten se on moro!